Meidän pitää aloittaa tää alusta, kun mä en kerin ottaa sitä ääntä vähän sen. Ja sitten mun pitää kohdistaa kamera ja toi valo ja sitten painos pois. Nauhoitat sä? Joo, päälle. Missä me oikein ollaan? Kato piirustus. Älä viitti syö se vaan. Minä tietää juustopurkerisalaisuus. Juustossa ei ole juustoa, vaan tättähätää maitoa. Mutta mitä maitosta on? Lehmää. Tohtori? Hyvä luoja. Se siirappi-otus, se on niin annan näköinen, että laita se juustoni päälle, niin tulee kyllä tosi herkullista. Kato, siinä on mun maksuni tosta. Tohtori, ajatusten lukija. Mä en nyt Mä en tajuu. Oikeesti, mä en tykkää burgerista. Etkö? Enkä mä oo burgeri. Etkö? No en ole. Etkö? Etkö? No en. Kato, tässä on mulla. En mä nyt millään halua. Sitä burgeripurkkaa, niin tykkään taas burgereista. Kato, kun meidän pitäis nyt löytää No. kananmuna-alus. Tiesitkö sä yhtään, missä sellainen voisi olla? Yllätään. Siis. Juustoa. Me puhutaan nyt kananmuna-aluksesta. Juustoa. Ei, minä löytää kananmuna-alus. Kananmuna-alus on minun arkiviholliseni, vaikka olenkin itse vihollinen, mutta koska olen nyt teidän tiimissämme, aion tappaa sen itse. Tohtori, miksi meidän pitää tappaa se? Ollenkaan. Koska muuten emme saa purilaisia myhrökset. Minä tiedän, missä se kananmuna-alus on. Se on huutomerkissä. Eikä. Nyrkillä nyt sentään. Ei! Tohtori, meidän pitäisi saada ruokaa. Onko teillä mitään sellaista, mitä voisi syödä? Tai voiko tän syödä? Juusto? Mitä me kerran hakee juusto? Hei, tuo mullekin, mulla on nälkä. Meillä on pitkä matka.